Ajattelen tässä, että yhdestä sanasta voi kasvaa kirja ja yhdestä ajatuksesta aate. Hengenvedosta sisään ja ulos kokonainen ihmiselämä. Pienestä lapsesta sukupuu. Katseesta hymy ja hymystä nauru, joka joskus tarttuu. Ja sitten voi joku ihastuakin ja päästä viereen. Ja jos hyvin käy, niin aurinko maalaa onnella seinät. Siemen. On alku. Maailman. Atmosfäärin. Tyynyistä voi tehdä pesän sohvalle ja pitää hetken silmiä kiinni. Antaa ajatusten virrata. Ei niihin tarvitse tarttua, ajatuksiin. Siis jos ei halua. Mutta silloin kyllä kannattaa, jos eteen tulee sellainen, joka on tärkeä ja jota ei halua haittaa. Silloin älä aikaile, vaan pysähdy. Koska vain silloin voi tulla valmista. Onko teillä muuten sohva? Miltä se maailma näyttää siellä? Satoiko ensilumi ja halusit hypätä kinokseen? Minä jäin sisään ja päätin ajatella kynää ja paperia. Postin kolahdus. Avaamaton suklaalevy uunin pankolla. Oi. Joku on asettanut sytykepuut valmiiksi takkaan. Sydän lyö, hengitän sisään ja ulos. Ja taas uudestaan. Neulomattomat lankakerät puisessa korissa. Kaikki lukemattomat kirjat ja musiikki. Kaikki ne rytmit. Alku ja loppu. Loppu ja alku. Mitenkäs tämä nyt meneekään? Uusi loppu. Se on hyvä. Usein uudet asiat ovat ja vanhat. Silmät auki ja kiinni. Piste.